Oikein hyvää kansallista veteraanipäivää, hyvät juhlavieraat. Laulamme tähän alkuun virrestä 577 ensimmäisen ja toisen säkeistön. Sun kätes, Herra, voimakkaan, suo olla turva Suomen maan, niin sodassa kuin rauhassa ja murheen onnen aikana. Sun armos täällä meille soi, miikalle hinta olla voi, ja meille alla auringon tää synnyin seutu rakkain on. Sankarivainajien muistoa kunnioittaen sotiemme veteraanit. Virrestä 577, säkeistöt 8 ja 9. Sä autoit valon tämän maan, kuin kedon kukan ummustaan. Sen varttua sua valossas ja hoida siitä armossas. Suo, että sanas kirkkaana saa keskellämme kaikua ja kautta sukupolvien suo soidan nimes kiitoksen. Hyvät ystävät, olette oikein lämpimästi tervetulleita juhlaan tuonne seurakuntakeskukseen.
Hyvät ystävät, näyttää siltä, että olemme valmiita aloittamaan. Olette oikein sydämellisesti tervetulleita tähän kansallisen veteraanipäivän juhlaan. Ilo toivottaa teidät tervetulleiksi ja aloitamme tämän ohjelman niin, että sopraano Enni Pöykkö laulaa ja kanttori Johanna Linna säestää. Ja Enni lupasi kertoa, että mitä he esittävät. Ensimmäisenä laulan Oskar Merikannon Linnulle kirkkomaalla ja toisena Kesäpäivä Kangasalla. Laula mulle ja laula
Kunnioitetut sotiemme veteraanit, arvoisat juhlavieraat. Kansallista veteraanipäivää vietetään vuosittain näin 27. päivä huhtikuuta Suomen sotaveteraanien kunniaksi, muistoksi sodan päättymisestä ja rauhan alkamisesta. Tämä 27. päivä huhtikuuta on Lapin sodan päättymisen päivä. Kansallista veteraanipäivää vietettiin ensimmäisen kerran 39 vuotta sitten vuonna 1987. Tämän vuoden juhlateema on Yhdessä eteenpäin katsoen. Keskeisenä tavoitteena on yhteisen perinnön siirtäminen tuleville sukupolville. Meillä täällä Mäntsälässä on minun mielestäni hienoja veteraaneja kunnioittavia perinteitä. Esimerkiksi tämä juhla tänään on yksi sellainen. Tänäänkin saamme sanoin ja sävelin, yhdessä eläen ja kokien kiittää menneitä sukupolvia heidän arvokkaasta työstään, heidän uhrauksistaan. Mieleeni nousivat erään veteraanin sanat. Sodan jälkeen olin niin köyhä, ettei minulla ollut lapsilleni muuta annettavaa kuin rakkautta ja huolenpitoa. Rakkauden ja huolenpidon, välittämisen rikkautta voi ihan jokainen meistä jakaa. Sellaisen esikuvan ja esimerkin meille myös antaa vapahtajamme Jeesus Kristus. Ehkä juuri sellaista rikkautta, rakkautta, välittämistä ja huolenpitoa tarvitsemme tänäänkin kaikkein kipeimmin. Virsirunoilijan sanoin, kuljemme yhdessä tällä tiellä, jolla jo muinoin kuljettiin. Usko ja toivo yhteinen, yltää näin halki aikojen. Oikein hyvää juhlapäivää meille kaikille. Kiitos Tarja. Ja niin kuin ehkä tähän alkuun voin todeta, että tilaisuutta juontaa kirkkoherra Tarja Meijer ja minä olen kunnanjohtaja Hannu Laurila, koska kuulin juuri, että täällä on myös sellaista yleisöä, jotka ovat ensimmäistä kertaa täällä Mäntsälän juhlassa. Minulla on ilo tuoda tähän juhlaan Mäntsälän kunnan tervehdys ja arvoisat veteraanit, arvoisat kutsuvieraat, hyvät kansallisen veteraanipäivän juhlavieraat. Minulla on ilo tuoda kunnan tervehdys tähän kansallisen veteraanipäivän Mäntsälän juhlaan. Hyvin paljon samat teemat toistuu myös tässä minun tervehdyksessäni kuin äsken edellä kirkkoherra Tarja Meijerin tervehdyksessä. Se on hyvin ymmärrettävää, koska aihe on meillä molemmilla sama. Kansallista veteraanipäivää, niin kuin varmasti hyvin tiedätte ja äsken kuulitte, vietetään Suomen sotaveteraanien kunniaksi ja muistoksi sodan päättymisestä sekä rauhan alkamisesta. Ja niin kuin Tarja tuossa totesi, niin ensimmäistä kansallista veteraanipäivää vietettiin vuonna 1987. Tämä on siis laskujeni mukaan 40. tällainen kansallispäivän juhla. En pystynyt sitä tarkistamaan, että onko Mäntsälässä vietetty jo vuodesta 1987 veteraanijuhlia, mutta olen siitä lähes varma, että Mäntsälässä on vietetty sieltä alusta saakka veteraanipäivän juhlia ja siellä emeritus kirkkoherra Mikko Seppälä nyökkää, että näin on. Eli Mäntsälässä on vietetty vuodesta 1987 näitä kansallisen veteraanipäivän juhlia ja se on minusta osoitus siitä, että miten tärkeäksi tämä päivä täällä Mäntsälässä nähdään. Tänä vuonna veteraanipäivän pääjuhla järjestetään Mikkelissä. Pääjuhlan teemana on Yhdessä eteenpäin katsoen. Päivän keskeisenä tavoitteena on veteraanien perinnön siirtäminen seuraaville sukupolville. Tämä teema tietysti sopii erinomaisesti myös tänne Mäntsälän omaan juhlaan. Veteraani- ja sotasukupolvet rakensivat perustan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan arvoille, joihin kuuluivat velvollisuuden tunto, sitkeys,
yhteisvastuu ja usko tulevaan. Vuoden 2026 veteraanipäivä kutsuu pohtimaan näiden arvojen merkitystä tässä ajassa, erityisesti yhteisöllisyyden, vastuun kantamisen ja demokratian vahvistamisen näkökulmista. Tämä teeman sanoma on erityisen tärkeä nyt, kun veteraanisukupolvi on poistumassa keskuudestamme ja veteraanien järjestötoiminta on siirtynyt jälkipolvien tekemän perinnetyön suuntaan. Meillä Mäntsälässä tämän perinnön siirtymisen tärkeys on nähty jo hyvissä ajoin. Mäntsälän seudun sotiemme veteraanien perinneyhdistys on perustettu jo 20 vuotta sitten, eli lokakuussa vuonna 2006. Yhdistys tekee arvokasta työtä ja vastaa alueellaan veteraanitukityöstä sekä veteraaniperinteen vaalimisesta. Veteraanien työ loi perustan kansakunnan keskeisille arvoille, vapaudelle, vastuulle, yhtenäisyydelle sekä yhteistyölle. Nämä ovat erittäin arvokkaita arvoja ja niistä pitää pitää kiinni ja niitä pitää tarvittaessa myös puolustaa. Tällä perinnöllä ja sen turvaamisella ainakin minä ja uskon, että myös moni muu tarkoittaa sitä, että veteraanit turvasivat itsenäisyytemme, jälleenrakensivat maan sekä loivat myöhemmällä toiminnallaan lujan perustan Suomen nykyiselle arvostetulle kansainväliselle asemalle. Jälleenrakennuksen sukupolvi teki töitä, jotta seuraavalla sukupolvella asiat olisivat paremmin. Oli uskoa tulevaan. Tällaista henkeä, asennetta ja ennen kaikkea uskoa tulevaan kaivattaisiin edelleen kipeästi. Päivän teemaan liittyen meidän nykyisten ja tulevien sukupolvien velvollisuutena ja tehtävänä on kiittää ja muistaa. Näillä muutamilla ajatuksilla haluan toivottaa kaikille oikein hyvää kansallisen veteraanipäivän juhlaa sekä oikein hyvää kevään jatkoa. Kiitos. Kiitos kunnanjohtaja Hannu Laurilalle toivoa tuovista sanoista. Sitten siirrymme runojen maailmaan, nimittäin Lavaruno-klubista tuttu Jarno Sandström on lausua meille runoja, mutta hän esittelee itse itsensä. Arvokasta veteraanipäivää teille kaikille. Minä olen Jarno Sankari ja lausun teille mäntsäläläisen Eeva Lehtimäen runon, joka on julkaistu Mäntsälä-seuran kirjassa numero 6 vuonna 1983. Runo on nimeltään Kynttilät sankarihaudalla. On jouluaaton ilta. Hiljaa hämy syvenee. Kirkon kellot kutsuu viettoon Herran huoneeseen. Sankarihaudalle syttyy kynttilät palamaan. Saapuu haudan luokse myös vanhus harmaa pää. Hän hellin käsin hiljaa kylmää graniittia silittää. Kynttilänsä sytyttää. Aatos rientää vuosiin, moniin kymmeniin, elettyihin. Hän muistaa, kuinka nuorena, kevään kauniin kukoistaessa, hän alttarille kulki morsianna, rinnalla tän nyt, kummun alla nukkujan. Ei vuotta vierähtänyt, kun sota armaan rinnalta vei. Kutsu kuului, sota syttyi, niin lähti miehet totisin kasvoin. Silloin tarttui naiset ja vanhukset, luin ottein, varmoin käsin, jatkamaan töitä miesten. Kirjeet kulki kodin ja rintaman välillä, sydän usein syvään huokaisten,
lapsensa vuoden vaihtuessa hän kirjoittaa sai armaalleensa. Meil syntyi potra poika helmikuun pakkasiin. Isän ilo oli suuri rintamalla. Ano lomaa lupas ajallansa. Isän kirjettä luki nuori vaimo. Tuuditti sylissänsä Aino Kaista. Kun katse tavasi ikkunasta. Rovasti kääntyy tieltä tänne. Hän arvaa asian tämän. Lastaan likistää rintaansa vastaan ja kuiskaa pianokaiselleen. Ei isä sua koskaan nähnyt, mut yhdessä yritetään eteenpäin. Sä olet sotaorpo nyt. Kiitos teille ja vielä kerran arvokasta veteraanipäivää teille kaikille. Jarnolle kiitos koskettavasta lausunnasta. Tämän juhlapäivän juhlapuheen pitää meille Mäntsälän seurakunnan johtava diakoniatyöntekijä Timo Naapuri. Ole hyvä. Hyvää päivää minunkin puolesta veteraanipäivää. Kunnioitet sotiamme veteraanihenkiset juhlavieraat, oikein hyvää veteraanipäivää kaikille. Tämä on todella suuri kunnia ja kiitollisin mielen olen pitämässä juhlapuhetta tästä suuresta teosta, jonka veteraanisukupolvi on meidän muiden sukupolvien, tulevien sukupolvien eteen tehnyt. Tänään on kulunut 81 vuotta siitä, kun viimeiset saksalaiset sotilaat poistuivat Käsivarren Lapista. Samalla päättyi itsenäisen Suomen historian raskain vaihe. Lähes 6 vuoden mittainen sotien aika. Talvisota, jatkosota ja Lapin sota merkitsivät mittaamattomia kärsimyksiä, jossa kansakunta menetti paljon, mutta säilytti kaikkein tärkeimmän itsenäisyyden. Sotiin osallistui yhteensä noin 600 000 miestä ja noin 100 000 naista. Nuorimmat rintamalle joutuneista olivat vasta 17-vuotiaita sotilaspoikia. Joka 8. menehtyi, joka 4. palaneista sai pysyvän sotavamman. Saamieni tietojen mukaan mäntsäläisiä sotiin osallistuneita veteraaneja tai lottia on elossa muutamia. Ja minäkin olen tavannut tässä työvuosien aikana heitä useita. Sodat jättivät jälkeensä yli 30 000 leskiä, niin kuin äsken tuossa oli tuossa runossa, yli 50 000 sotaorpoa. Huikeita lukumääriä ja mittaamattomia uhrauksia itsenäisyyden ja vapaan isänmaan puolesta. Tuolloin ei mietitty, mikä on minulle parasta, vaan mikä on meille parasta. Turvauduttiin Jumalaan ja toimittiin yhteistyössä. Kansallisena veteraanipäivänä meillä on ilo ja velvollisuus kiinnittää huomiota ja muistaa niitä miehiä ja naisia, jotka kantoivat raskaimman taakan sotiemme vaikeina vuosina. Tämä veteraanipäivä on kunnian ja kiitollisuuden osoitus koko veteraaniaikakaudella ennen kaikkea perinteen vaalimiseksi merkittävä juhlapäivä. Tätä puhetta pohtiessani nousivat mieleeni sanat kiitos, uhraus, vapaus, periksiantamattomuus, yhdessä, sinnikkyys, toivo, luottamus tulevaisuuteen ja tietysti myös rukous. Sotavuosien perintö kertoo syvästi puuttelevalla tavalla kansakunnamme sitkeydestä, uhrautuvaisuudesta, selviytymiskykystä, itsenäisyytemme ja yhtenäisyytemme kohdistuvien uhkien edessä. Sodasta selviytymistä voidaan pitää kansainvälisestikin katsottuna pienen pohjoisen kansan uskomattomana selviytymistarinana. Sama sitkeä sukupolvi nosti Suomen työllään maailman hyvinvointivaltioiden kärkijoukkoon. Ukrainan taistelu vapautensa puolesta
viimeiset 4 vuoden aikana osoittaa tänään karun konkreettisesti sen, miten merkittävästä asiasta meidän veteraanipolvilla oli kysymys. He taistelivat meille itsenäisen maan. Veteraanit tekevät sen, mitä meidän on vaikea edes kuvitella, puolustivat isänmaamme itsenäisyyttä, vapautta äärimmäisissä olosuhteissa. Heidän uhrauksensa, rohkeutensa ja yhteen hiileen puhaltamisensa henki on luonut pohjan sille Suomelle, jossa me saamme tänään elää. Meidän on syytä olla heille siis ikuisesti kiitollisia. Ilman veteraanipolven työtä ja rakkautta maatamme kohtaan Suomi ei olisi turvallinen maa ja vapaa maa, itsenäinen valtio, joka se meille tänään on. Sota yhdisti kansakuntaamme ja olimme samalla puolella isoa vihollista vastaan. Jos ajatellaan tätä nykypäivää, niin me olemme hyvin polarisoitunut yhteiskunta ja on aika paljon sitä vastakkainasettelua, mistä pitää olla todellakin huolissaan. Sillä se on yksi suuri arjen turvallisuuden uhka. Vastapuoli koetaan usein uhkana ja sen kasvottamiin kommentteihin ja kannanottoihin on helppo sanoa oma mielipiteensä tosi kärkevästikin. Yhteiskunnallisten politiikan keskustelujen näkökulmasta puolueet ja myös media luovat osaltaan kuilua suomalaisten välille, ikävä kyllä. Tähän suomalaisilla meillä ei ole varaa ja koen sen yhdeksi uhkatekijäksi kansamme tulevaisuuden ja onnistumisen edellytyksenä tulevaisuudessakin. Meillä on paljon opittavaa veteraanisukupolvelta. Me kaikki arvostamme edeltävien sukupolvien työtä, mutta heijastuuko se sitten syvälle arvoihimme ja tekemisiimme? Tämä on kysymys, jota voimme kaikki jäädä miettimään. Tämä veteraanisukupolvi sai säilytettyä meille arvokkaan itsenäisen Suomen, mutta myöskin me saimme pitää mielipiteiden ilmaisuvapauden, uskontojemme vapaan harjoittamisen, yksityisen yritteliäisyyden sekä yleisen asevelvollisuuden perustuvat omat asevoimamme. Yhdessä eteenpäin katsoen teema velvoittaa veteraanipolvien perinnön vaalimiseen, niin kuin tässä kirkkoherra ja kunnanjohtaja sanoivatkin. Elämme kohta aikaa, jolloin nykypolven nuoret eivät enää pääse kohtaamaan sotiemme sukupolvia. Meidän velvollisuus on siis kertoa tuota historiaa eteenpäin, muistaa miehiä ja naisia ennen meitä ja heitä, joihin maailmalla viitataan kansana, jolle nuori itsenäisyys ja vapaus olivat pyhiä ja puolustamisen arvoisia. No, tätä perinnettä vaalii erityisesti Tammelehvä Perinneliitto, joka edistää kansallista yhtenäisyyttä ja pitää yllä ja edistää maanpuolustustahtoa. Se vaalii koko Tammelehvä sukupolven kulttuuriperintöä, jatkaen näin veteraanien tukityötä. Veteraanipolvien poistuessa vääjäämättä keskuudestamme on entistä tärkeämpää muistaa itsenäisyytemme puolesta tehtyä työtä ja sen tekijöiden perintöä. Perintö täytyy välittää seuraavillekin sukupolville ja siinä meillä on kaikilla oma vastuumme. Perinnettä vaalivan Tammelehvä Perinneliiton ja veteraanipäivien viettämisen ohella on tärkeää myös, että veteraaneista kerrotaan perheissä, kouluissa, kodissa, päiväkodissa, järjestöissä ja pidetään tällaisia veteraanipäiviä ja juhlia. Myös medialla on mielestäni merkittävä osuus tässä. Eurooppa on elänyt jo vuosia useamman vuoden turvallisuuspoliittisesti huonossa tilanteessa, sillä sota on täällä meidän keskuudessamme. Hyökkäyssota riehuu Euroopassa ja moni meidän nuoristakin on ymmärtänyt sen, että rauha ja itsenäisyys ei ole itsestäänselvyys. Maanpuolustustahto on noussut ja lisääntynyt. Moni on kertonut myöskin, että armeijan keskeyttäminen on huomattavasti vähentynyt, eli asevelvollisuus. On tärkeää, että jokainen veteraanisukupolven kuuluva saa tukipalveluita, myös sinne laitoksiin tai kotiin, jossa he elävät vielä. Yhdessä eteenpäin katsoen juhlapäivän teema tuo mieleeni veteraaniperinteen vaalimisen ja sen kehittämisen puolustamalla ja vahvistamalla asevelvollisuutta sekä jo hyvää maanpuolustustyötä. Tarvitaan erityisesti yhteisöjä, joihin kuulutaan
ja niiden vahvistamista. Yhteisössä koetaan oma panos merkittäväksi ja myös veteraanien perintötyön jatkamisessa tämä on hyvinkin merkittävää. Itse voin sanoa, että olen osallistunut jo muutamia vuosia seurakunnan edustajana kutsuntoihin syksyllä tuolla kunnantalolla ja siellä tuon seurakunnan tervehdyksen siitä, miten merkittävä on lähteä suorittamaan asepalvelusta oman itsenäisen maan puolesta. Siellä tuon myös esille sen, että seurakunta haluaa olla tukena arjessa ja myös silloinkin, kun menee vähän huonommin. Tuon myös sen, että kaikkien panosta tarvitaan. On tarvittu ennen ja on tarvittu edelleenkin tulevaisuudessakin. Jokaista miestä ja naista tarvitaan meidän itsenäisyyden turvaamiseksi ja hyvinvoinnin turvaamiseksi. Nykypäivän yksilöllistymisen ajattelutapa oli vierasta veteraanisukupolvelle. Oman elun ja halun edelle meni halu puolustaa vapaata itsenäistä maata yhdessä. Itsenäisyyden ja turvallisen Suomen rakentaminen ja kehittäminen vaatii lujasti töitä, jokaisen panosta tarvitaan jatkossakin. Itsenäisyyden ylläpitoa ei voi ulkoistaa vain puolustusvoimille tai Natolle. Jokaisen panos hyvinvointivaltion ylläpitämisessä on arvokasta ja merkityksellistä, aivan kuten oli sodissakin taisteleiden miesten ja naisten panos sekä rintamalla, mutta myös kotirintamalla. Yhteistyö, kunnioitus, erilaisuuden ymmärtäminen sekä yhteisöllisyyden vaaliminen ovat tärkeitä asioita vapaan ja itsenäisen isänmaamme kehittämisessä ja ylläpitämisessä jatkossakin. Turvallisuus syntyy arjen teosta, vastuusta, tiedottamisesta, ei riitelystä, vaan yhteistyöstä. Vaikka maanpuolustuksen tahtotila on korkealla, tarvitaan voimankäytön, varautumisen, strategisen osaamisen lisäksi jokaisen suomalaisen panosta ja osaamista, jotta itsenäisen maan olemassaolo ei jää vain puheiden varaan ja sotilaiset riskit otetaan tosissaan. Ei siis sorruta ajattelemaan, että NATO auttaa meitä pelkästään. Olen todella lämpimästi, syvästi kiitollinen siitä, että saan olla täällä, mutta myöskin, että saan elää vapaassa itsenäisessä Suomenmaassa. Mieleeni jäi virsi 581, jota haluan lainata tähän loppuun. Kiitos sisukkaasta työstä isien, kiitos isänmaasta ja kohtaloista sen. Sovinnossa suo maata rakentaa, että jokaiselle se kodin tarjoaa. Kädestäsi maamme siunauksen saa, ohjaa esivaltaa ja viisautta jaa. Vielä kerran esitän lämpimän syvällisen kiitoksen veteraanisukupolville ja toivotan meille kaikille hyvää veteraanipäivää. Kiitos Timo tärkeiden teemojen esiin nostamisesta. Sitten Mäntsälän mieskuoro, olkaa hyvä. Mieskuoro haluaa myös toivottaa hyvää veteraanipäivää kaikille ja me lauletaan 3 laulua. Taivas on sininen ja valkoinen, Emil Kaupin sovittamana. Sitten Iki-ihana nocturne ja veteraanin iltahuuto sitten lopuksi.
Hoivatkaa, hoivatkaa,
Himmetä ei muistot koskaan saa. Kiitos koskettavista esityksistä Mäntsälän mieskuoro. Viimeisenä virtenä kuinkas muutenkaan Sibeliuksen virsi soi kunniaksi luojan. Ja tarvitaanko me virsikirjoja? Ne on helppo järjestää tuosta. Nostakaa kättä, jos minä jaan niitä. Muistetaanko ulkoa? Selvän teki. Lauletaan ulkoa. Soi kunniaksi luojan. Näihin sanoihin ja säveliin on hyvä päättää tämä meidän hieno juhlapäivämme. Tahdon kiittää kaikkia osallistujia, kaikkia tänään esiintyneitä. Ja minusta meillä oli varsin kiitolliset ja toivorikkaat kaikki nämä puheenvuorot, laulut ja kaikki mitä tänään täällä kuulimme. Ja näihin tunnelmiin on hyvä päättää yhdessä eteenpäin. Jokaista meitä tarvitaan siinä omalla paikallamme. Oikein hyvää ja siunattua juhlapäivää ja tätä kevättä. Kiitos kaikille.